Me ollaan pian 10 vuotta tehty näitä hommia. Ollaan lähetty liikkeelle pienestä, pikkuhiljaa kasvettu siihen pisteeseen, missä nyt ollaan. Ja me tarjotaan siis tapahtumatekniikkaa ja tuotantoa eri kokoisiin tapahtumiin. Ihan äänentoisto, valaistus, esiintymislavat, kuvatekniikka. Kaikki mitä tarvitaan ison tai pienen tapahtuman toteuttamiseen. Me tehdään puitteita taiteilijoille sortumatta itse taiteilijoille. Siitä voidaan olla tyytyväisiä, että meillä on osaavaa henkilökuntaa. Keikalle on aina hauska lähteä ja porukalla on hyvä meininki, kun ollaan töissä. Hyvät äijät vaan kertyy meille. No, itselle ehkä siisteintä tässä firmassa on se, että me tehdään tosi erilaisia tapahtumia, tehdään isoja tapahtumia, tehdään tosi pieniä tapahtumia ja on välillä sellaista keikkaa, mihin viedään yksi mikki ja yksi kaiutin ja sitten toisaalta tehdään isoja festivaaleja, mihin viedään kuorma-autokaupaa kamaa. Mutta kaikille oikeastaan yhteistä on se, että kamat on silloin siellä, kun on luvattu ja ne kamat, mitkä on luvattu. Eli aikataulut pitää ja tavara on sitä, mitä asiakas haluukin. DJ:n näkökulmasta on ollut aivan mieletön mesta työskennellä. Ollaan päästy hyvillä resursseilla vetämään erilaisia keikkoja laidasta laitaan. Tärkeintä on soittaa musiikkia, mistä asiakkaat tykkää, saadaan ne viihtymään. Saadaan olla luomassa niitä hyviä hetkiä ja muistoja. Tuota mä olen kantanut. Tuota. Ääni on kauhean tärkeä tilaisuuden kannalta siinä mielessä, että väärässä kohtaa minuuttikin hiljaisuutta niin tuntuu tosi pitkältä ajalta. Tyylikäs taustamusiikki ja tilaisuuteen sopiva. Kaikkien puhujien puheet täytyy olla kuuluvilla. Väki viihtyy, kaikilla on hauskaa. Esiintyjän on hyvä olla lavalla. Bändi vetää hyvin ja yleisö on mukana, niin sitten tulee fiilisteltyä siellä mikserin takana kanssa musiikkia. Kaiken A ja O, hyvä lopputulos.